Joo, otetaan tähän keskiviikon blogiin ja tästä järveltä. On tässä nyt menossa kotiin lähe. Kävin tuossa järvelle ja näin poispäin. Ei sinne mitään. Siellä loiskahti joku kyrpä. Tänne pitää vapaa laittaa tänne tilakseen uusia. Ensimmäisenä ja Kela tullut sitten vähän myöhemmin. Laitetaan veneet tuosta parkkiin ja mene parkkiin, kala joui vedessä. Kala se ui vedessä. Siinä oli mulle tullut paketti nyt ja siellähän oli tämmönen. Finnish Fishingiltä tuli uusi frogi. Nyt on tämmönen punainen. Punainen ja tuollaisella mustilla pilikulla. Siitä se uusi roki laitetaan sitten käyttöön.